mitä enemmän mä kuulen sieltä yleisöstä niitä huutoja, niin sitä vahvempi ja voimakkaampi ja itsevarmempi olo mulle tulee. Mitä enemmän mä kuulen niitä huutoja, niin sitä kirkkaammin mä yhtäkkiä tajuan, että tässä menee mun raja. Et niin monta kertaa, kun mä oon antanut noiden muiden päättää, että mitä mä saan olla tai mitä mä en saa olla, niin tää onkin ehkä joku semmoinen kohta minussa, josta mä en voi neuvotella. Tai että jos mä tästä asiasta nyt päästän irti, niin mulle ei ehkä oikeastaan jää käteen enää mitään. Ja etteikö elämässä kuitenkin kyse ole siitä, että ihmisellä olisi aina vähintään yksi sellainen asia kädessä, joka muistuttaisi sitä siitä, että kuka mä olin ja mihin mä oon menossa. Se oli ensimmäinen kerta mun elämässä, kun mä tunnistin omat ääriviivat.